Moikka! Mun nimi on Vivi ja mä oon 22-vuotias. Mä asun hyvin täällä ja mun harrastuksiin kuuluu musiikki kaikessa muodossa. Mä laulan naiskuorossa ja bändin solistina. Mä olen ohjaustoiminnan artenomi-opiskelija täällä HAMKissa. Mä opiskelen nyt mun viimeistä vuotta, eli 4. vuotta. Mä aloitin 2011 syksyllä. Nyt 7 viikon ajan mä toimin HAMKin videobloggarina. Nämä HAMK Stories-videot on tarkoitettu HAMKiin hakijoille, tai jos mietit HAMKiin hakemista, niin kannattaa ehdottomasti katsoa näitä videoita. Meitä on jokaisesta koulutusohjelmasta joku kertomassa, millaista on opiskella HAMKissa. Tässä tulevien viikkojen aikana mä esittelen itseni, meidän kampusta, lähden sivukampusta, vähän opiskelijan arkea ja opiskelijan vapaa-aikaa, sellaista myös löytyy. Myös kansainvälisyydestä, kansainvälisistä opinnoista kerron jonkun verran. Ja lopuksi annetaan vinkkejä HAMKin hakijoille. Ohjaustoiminnan artonomiopinnot kestää 4 vuotta ja meistä valmistuu ohjaustyön rautaisia ammattilaisia. Me hallitaan erilaisia kulttuurisia menetelmiä, erilaisia ryhmänohjausmenetelmiä ja me pystytään työskentelemään ihan minkälaisen kohderyhmän kanssa oikeastaan sen perusteella, mitkä meidän omat intressit on. Mulla on pääaineena pedagoginen ohjaustoiminta ja pedagogia varmaan sanana kertoo jo jonkun verran, mitä se tarkoittaa. Mulla on haaveena työskennellä esimerkiksi kuvataidekoulussa, lasten ja nuorten parissa. Ja toinen asia, mikä mua kiinnostaa, on museopedagogia. Ja miksi mä hain HAMKiin? Lukiossa about viikkoinen ennen yhteisön alkamista mä vielä mietin, että mitä mä haluaisin tehdä tulevaisuudessa työkseni. Ja mulla oli muutama vaihtoehto kouluista, joihin mä haluaisin hakea, mutta mä pidin mun mieleni silti avoinna vielä ihan kaikille impulseille. Ja siellä lukiossa lukusalissa pyörissä niin mä huomasin tällaisen esitteen, joka kertoo ohjaustoiminnan koulutusohjelmasta. Ja oikeastaan siinä hetkessä mä innostuin tästä koulutusohjelmasta tosi paljon ja niin paljon, että mä päätin, että mä haen ohjaustoiminnan artonomiksi ja mä pääsin pääsykokeisiin. Ja mä pääsin pääsykokeista läpi heti ekalla yrittämällä. Ja nyt tässä 4 vuoden aikana mulla on vaan vahvistunut se käsitys siitä, että mä opiskelen oikeita alaa. Ja mä oon tosi onnekas siinä mielessä, että mä oon heti lukioista päässessäni osannut valita sellaisen ammatin, jota mä haluan vielä opintojen jälkeen tehdä työkseni ja se tuntuu omalta. Jos sä nyt meet HAMKin sivuille ja etit sieltä tietoa ohjaustoiminnasta, niin saatat huomata, että meidän koulutusryhmään ei pysty enää hakea. Tämä johtuu siitä, että koulutusohjelma lopetettiin pari vuotta sitten kokonaan. Meitä ei ole kuitenkaan lopetettu, vaan ohjaustoiminnan opinnot on sulatettu yhteen HAMKin sosionomiopintojen kanssa. Mun kohdalla näissä videoblogeissa lisämausteena on vielä se, että mä liikun sähköpyörätuolilla. Pienen geenivirheen takia mulla ei ole lihaksissa voimia, eli mä olen erittäin vaikeasti liikuntavammainen. Kuulostaa vähän karulta, mutta ei ole paha juttu ollenkaan. Ja esimerkiksi korkeakouluopinnot onnistuu myös tosi hyvin, vaikka olisi vaikeasti liikuntavammainen. Näissä mun blogivideoissa saattaakin näkyy jonkun verran pieniä esteettömyysvivahteita tämän seuraavan 7 viikon aikana. Ja jos sä mietit, millaista on esteetön opiskelu HAMKissa, niin kannattaa katsoa mun videoita. Ja jos tulee jotain kysyttävää, niin laita vaikka viestiä kommenttiosioon. Ja HAMK Storiesia kannattaa seurata muutenkin kuin vaan superhienojen videoiden takia. Joko viikko katsojat pääsee äänestämään viikon parasta postausta kaikkien meidän HAMKin blokkareiden kesken. Ja äänestäjien kesken arvotaan superlahjakortti, jonka arvo on 25 euroa. Ja lisäksi kaikkien tämän 7 viikon aikana äänestäneiden kesken arvotaan GoPro Hero videokamera, jonka arvo on noin 150 euroa. Ja myös jokaisen viikon äänestyksen voittanut videoblokkari saa tämän 25 euron arvoisen lahjakortin. Parasta videota pystyy äänestämään aina videon julkaisupäivän jälkeisellä viikolla. Eli esimerkiksi tämän videon äänestys alkaa 9. päivä maanantaina kello 00 keskiyöllä. Ja äänestys päättyy seuraavan viikon maanantaina 16.3. keskiyöllä. Ja siitä hetkestä alkaakin ensi viikolla julkaistujen videoiden äänestys. Ja tämän äänestyksen voit suorittaa osoitteessa blog.hamk.fi/hamkstories. Joten tervetuloa mukaan tällaiselle 7 viikon pienelle matkalle HAMKin opintoihin ja HAMKin opiskelijan elämään.